Moro ja tervetuloa uuden videon pariin. Vihdoinkin osakemarkkinoilla tapahtuu jotain. Nimittäin alkuviikosta ja oikeastaan loppuviikostakin osakemarkkinoilla on otettu todella isoja korjausliikkeitä alaspäin verrattuna aikaisempiin viikkoihin. Esimerkiksi tiistaina Tesla-osake tippui noin 20% pahimmillaan, Nion osake 15%, Apple ja Microsoft on ollut tasaisessa laskussa koko viikon ajan. Mutta esimerkiksi näiden neljän osakkeen kohdalla tulee muistaa se, että kaksi jälkimmäistä, eli Apple ja Microsoft, on tehnyt vuosia aivan älytöntä tulosta. Ja sikäli on vähän huvittavaa, että Tesla ja Nio esimerkiksi keskiviikkona nousi ylöspäin, kun taas samaan aikaan Microsoft ja Apple ottanut tasaista parin pinnan laskua per päivä alaspäin. Tesla nyt on teoriassa tehnyt OK-tuloksen viime vuonna, eli 2020, mutta Nio on valovuosien päässä siitä, että ne tekisi tulosta ollenkaan. Ja mikä tässä oikeasti huvittaa ainakin meikäläistä, on se, että näiden molempien osakkeiden se tämänhetkinen osakekurssi on jo valmiiksi ladattu oikeasti täyteen odotuksia. Mutta silti, kun markkinat korjaa, niin näiden osakkeiden kohdalla sitä korjausta ei edes välttämättä tapahdu niin paljon. Okei, päivässä saattaa tippua 15%, mutta se saattaa nousta jonkun verran ylöspäin sen päivän aikana sitten. Samalla myös tällä viikolla indeksit on tullut jonkun verran alaspäin. Esimerkiksi SP500 ne on tasaisesti laskenut, samoin kuin vaikka Nasdaqikin. Mutta silloin tiistaina, kun tämä alkoi, niin ei kestänyt edes kauaa, kun Fedin Jerome Powell kipitteli sinne konferenssiruumiinsa ja antoi semmoisen statementin, tai oikeastaan totesi, että Fed on valmis tekemään kaikkensa, jotta taloutta voidaan tukea ja että ne korkotasot Jenkeissä pysyy tarpeeksi alhaalla. Tähän siis tarkennuksena, että Jenkkien 10 vuoden valtion laina oli koronnut alkuvuoden noin 1% huimaan 1,36% parhaimmillaan. Pari vuotta sitten kuitenkin kyseisen valtiolainan korko oli noin 3% luokkaa. Powellin ton tiedotteen jälkeen se korko otti pientä steppiä takaisin alaspäin, mutta tällä hetkellä, kun mä kuvan tää video, eli torstai-iltana, niin se 10-vuotinen jenkkibondi on noussut jo 1,45%, joka on sekin suhteellisen matala verrattuna siihen parin vuoden takaiseen 3%. Mutta tässä on hauska verrata sitä, että esimerkiksi Euribori on ollut plussan puolella ehkä viimeksi silloin, kun Turku oli Suomen pääkaupunki. Myös Suomessa tutut kurssiraketit, kuten QT, Neste, Admicomi, on myöskin ottanut todella isoja korjausliikkeitä alaspäin. Ja omasta mielestä tässä on siis kyse korjausliikkeestä. Mä en todellakaan laskisi tätä vielä lamaaksi tai karhumarkkinaksi oikeasti, vaan todennäköisesti tämä tulee kestämään viikkoja tai ehkä parhaimmillaan joku kuukauden. Mutta jos lähtökohtaisesti pörssikurssit on laskenut, niin markkinoiden pelkokerro, eli VIX-indeksi, on noussut todella paljon. Tällä hetkellä päiväkohtainen nousu on noin 30%. Tai no, ei toi 30%kaan varmaan paljon, jos sä oot ollut koko ajan Bitcoinin kyydissä. Mutta onko tämmöiset jutut sitten hyvä vai huono asia? Nämä hetkelliset kurssipudotukset saattaa näyttää ja tuntua siellä omassa alkussa todella pahalta. Mutta jos sä oot sijoittanut järkevästi semmosia yhtiöjä, jotka todennäköisesti pitkällä aikavälillä tulee olemaan niitä voittajia, tai vaikka hajauttanut sen sun osakesalkun pelkästään rahastoihin, eli oot ostanut jotain indeksirahastoja esimerkiksi, niin suurella todennäköisyydellä, painotan todella suurella todennäköisyydellä, tämmöisellä ei ole mitään väliä. Pitkällä aikavälillä se sun salkku, mun salkku tai mikä ikinä onkaan, suurella todennäköisyydellä tulee nousemaan korkeammalle, mitä se on nytte. Mutta pitäisikö tämmöisessä tilanteessa sitten ostaa vai myyä? Tämä on vähän kinkkinen kysymys. Jos sulla on todella huono tilanne taloudellisesti, niin totta kai siinä tapauksessa saattaa olla järkevämpi myyä, kuin ottaa vaikka lainaa jostain muualta. Osakemarkkinoille sijoitetut rahat on kuitenkin sun omia rahoja. Jos taas sitten lähtee spekuloimaan sitä, että
onko nyt oikeasti hyvä aika myyä ja ostaa vaikka hetken päästä takaisin, niin pitää olla todella todella tarkkana sen mukaan, että jos ne lähtee vähänkään nousemaan ylöspäin osakekurssit, niin on valmiina ostamaan sitten vaikka vähän kalliimmalla takaisin ne osakkeet, mitä on myynyt jo aikaisemmin. Tai sitten jos se putoo jonkun verran, niin valmiina ottamaan sieltä vähän alempaa kiinni takaisin. Mutta tutkimusten mukaan markkinoiden ajoittaminen on todella todella vaikeeta. Mutta jos sun elämä rullaa normaalisti, sulla on ehkä jonkun verran ylimääräistä rahaa, niin minkä takia ei sitten ostaisi tämmöisessä dipissä niitä juttuja, joista sä tykkäät, tai niitä osakkeita, mistä sä tykkäät, tai niitä rahastoja, mistä sä tykkäät. Baron Rothschild on nimittäin aikoinaan sanonut todella todella tunnetun lausahduksen, jota käytetään vieläkin sijoitusmarkkinoilla tai sijoitusmaailmassa, joka on: silloin kun kadulla virtaa veri, niin silloin on aika ostaa, joka on mun mielestä aika osuva. Eli silloin kun se dippaa oikein kunnolla, niin silloin ostaa. Jos me katsotaan vaikka koronadippiä, jos silloin olisi ostanut, niin olisi tuplannut jo rahansa. Tai sitten sä voit ottaa rennosti. Seurata vierestä, kun muut paniikoi, muut hakkaa myyntiä ostonappulaa kuin viimeistä päivää. Ja viettää vaikka lepposia iltapäiviä tai iltoja sun perheen kanssa. Toinen vaihtoehto, jos oikeasti heikottaa sen osalta, kun se osakepotti siellä pienenee siellä salkussa tai ne rahastojen arvot tippuu, niin ei kuuntele sijoitusaiheisia uutisia tai ei käy siellä Nordnetin salkussa katsomassa, että mitä sille salkulle kuuluu, vaan pysyy poissa siellä. Koska jos sun aikajänne on sanotaan vaikka 10 tai esimerkiksi jopa 30 vuotta, niin onko sillä mitään väliä, miltä sillä päivän sisällä näyttää? Koska niin kuin me kaikki tietää, niin pitkällä aikavälillä osakemarkkinat on tuottanut noin 7% vuodessa. Ja kannattaa myös muistaa, että esimerkiksi vuodesta 1999 vuoteen 2018 SP500-indeksi on tuottanut keskimäärin 5,62%. Jos et tiedä, niin tuolla aikavälillä osakemarkkinoilla on tapahtunut todella paljon. IT-kuplaa, subprime-kriisiä, kyllä te tiedätte. Jos saisit ton parinkymmenen vuoden aikana missannut 10 parasta nousupäivää, sun vuotuinen tuotto olisi ollut keskimäärin noin 2%. Eli jos olisit ollut koko ajan kiinni osakemarkkinoilla, sun vuotuinen tuotto olisi ollut 5,62%. Jos saisit missannut 10 parasta päivää, sun vuotuinen tuotto olisi ollut vaan 2%. Jos saisit missannut 20 parasta päivää, niin sun tuotto olisi ollut negatiivinen. Ei siis oikeasti vaadi paljon, että suhteellisen hyvä vuosituotto saadaan pilattua aivan täysin. Ja jopa semmoiseksi, että hävitään sitä rahaa 20 vuoden aikaikkunassa. Jos me sitten katsotaan analyytikoiden targetteja vuodelle 2021, niin esimerkiksi Credit Suisse on ennustanut, että SP500-indeksi nousisi 4200 pisteeseen, joka tarkoittaisi noin 10% nousua sieltä, mistä se on nytte. Mutta saa nähdä, mitä markkinat tuo tullessaan. Jos tykkäsit videosta, paina tykkää nappulaa, laita kanava tilaukseen, nähdään seuraavalla videolla, moikka!